Tarkastellaanpa seuraavaksi piirtotoimintoja. Sitä varten mä nyt teen ihan uuden tyhjän piirustuksen, eli new. Akad iso vaikka tuohon templateiksi ja näinpä mulla on uusi tyhjä piirustus. Nyt tota line-käskyä on jo aikaisemmissa esimerkkeissä paljonkin käytetty, niin katsotaan alkuun tämmöistä polyline ja sitten klikkaan sen tuosta päälle. Ja polyline kysyy start point alkupistettä. Jos ei ihan muista, miten joku käsky toimii, niin kannattaa käynnistää se ja sen jälkeen painaa F1-näppäintä. Niin saadaan kyseiseen käskyyn liittyvä helppiruutu näkyville. Tässä on usein niin kuin kuvituksen kanssa sitten melko havainnollisesti käyty läpi, että minkä tyyppisiä asioita sillä kyseisellä käskyllä pystytään tekemään. Ja tästä sen saa sitten suljettua. Jos F1 painaa silloin, kun mikään käsky ei ole päällä, niin tulee semmoinen perushelppi, mistä joutuu aika isolla työllä sitten ehkä etsimään sen oikean kohdan, mutta kun käsky on valmiiksi päällä ja painaa F1, niin se aukeaa niin kuin se hapu siitä oikeasta kohdasta. No, nythän siellä kysytään pistettä ja pisteen antamiseen on kovin monta tapaa näppäimistöltä tai hiirellä. Mä laitan nyt vaikka ihan hiirellä tuohon jonkun pisteen. Klik. Siitä lähdettiin liikkeelle ja polylineissa kysytään seuraavaa pistettä. Tämä vaikuttaa aika paljon tavallisen viivan piirrolta. Ja tällä voi tehdä niin kuin tällä tavalla, että ihan samannäköistä kuin tavallinen viiva. Ja vaikka esknäppäimellä vielä katkaista sen. Kuvaruudulla ei huomaa mitään eroa tavalliseen viivaan, eikä välttämättä tulosteessa huomaa mitään eroa. Mutta yksi keskeinen ero on se, että tämä onkin yhtä objektia. Eli polyline on tämmöinen, yleensä tämmöinen useiden palasten muodostama ketju. Tässä tapauksessa nämä palaset on kaikki suoria, mutta siinä voi olla suoria ja kaaria, jotka on kytköksissä toisiinsa ja muodostaa tämmöisen niin kuin murtoviivan tai polylainin. Ja tosiaan, jos sen valitsee, niin se on yhtä objektia tämä, kun jos lainilla on piirretty jotakin, niin kukin on erillinen objekti. Eli muokkauksen kannalta tässä on paljonkin eroa, kummalla työkalulla on tehnyt, vaikka sitten tulosteessa ei huomaisi mitään eroa. Ja nyt tämmöisen tavallisella viivalla tehdyn voi muuttaa myös polylineiksi. Silloin me tarvitaan täältä Modify-työkalujen laajennuksesta, eli tuossa oli semmoinen pieni kolmio, niin siitä klikkasin auki lisää ja tämmöinen työkalu kuin Join. Tällä me pystytään kytkeen tuommoisia toisissaan kiinni olevia viivanpätkiä, että ne myöhemmin muodostaa tämmöisen polylainin. J-kirjain tekee tämän saman kuin tämä painike. Ja sitten vain näytetään nämä. Ja jotta tämä toimisi, niin nuo kulmapisteet täytyy olla ihan prikulleen kohdakkain. Sitten enteri. Niin nyt tästäkin tuli yhtä lailla tämmöinen polylaini. Tai sitten toisinpäin, jos pitää rikkoa tämmöinen polylaini takaisin laineiksi, niin räjäytyksestä puhutaan, eli explode-työkalu. Se onkin tuossa kohtaa. Explode ja sitten näytetään tuo ja enteri, niin nyt tämä niin sanotusti räjäytettiin takaisin tämmöiseksi laineiksi. Ja tämä Explode oli nyt esimerkki muokkaustyökalusta.
Siinä voi toimia kahdella eri tavalla. Kun täällä lukee type command, jos ei valitse mitään ja laittaa ton explodin päälle, niin sitten se valinta tehdään siihen jälkikäteen. Eli jos mä laitan ilman valintaa explode, niin ohjelma kysyy select objects, ja siinä kohtaa mä teen valinnan, jonka hyväksyn enterillä. Katkaisen nyt kuitenkin esknäppäimellä. Toinen vaihtoehto on se, että valitsee jo etukäteen, näin, ja vasta sitten laittaa explode. Niin jos valinta on jo tehty ja käynnistetään explode, niin silloin se ei kysynytkään mitään valintaa, vaan se räjäytti nämä etukäteen valitun polylainin sitten viivoiksi. Ja tosiaan J, enter. Jos mä näyttäisin nämä kaikki, niin nämä ei voi mitenkään kytkeytyä yhdeksi polylainiksi. Nyt kävi niin, että nämä kytkeytyi, mutta nämä ei, ja nämä näköjään kanssa kytkeytyi, mutta siitä tuli kaksi eri polylainia sitten, koska nämä ei ole kytköksissä toisiinsa. Jos mä lisään vaikka L viivan tosta endpointista tonne, toi endpointti oli tärkeä olla päällä, että tuli täsmällinen kohdistus, ja sit laitan J niin kuin join, ja nyt näytän nämä, niin sitten tämä on yhtä polylainia tämä koko juttu. No niin, polylainilla pystytään sitten tosiaan tekemään myös kaaria. Jos kahva muokataan, klikataan tämä ilman mitään käskyä. Tuosta liitteestä, jos mä klikkaan, niin siirtyy tuo viivanpätkä, ja nämä siihen liittyvät viivanpätkät venyy, mutta jos pysäyttää hiirtä ilman klikkausta ja ottaa valikosta, Convert to Arch, niin nyt siihen tulikin sitten kaari. Eli pysäytys ilman klikkausta ja Convert to Arch, niin tuommoista liitteestä pystyy tekemään kaaren. Ja esknäppäimellä saadaan valinta pois. Toki voidaan heti jo piirtäessä tehdä kaaria. Laitetaan polyline, klikataan alkupiste. Nyt siellä on näitä optioita sitten täällä aika montakin. Ja yksi niistä on Arch. Se saa tämän tekemään kaaria. Ja silloin kun tehdään kaaria, niin tänne tuli vielä enemmän optioita. Siellä on tämmöinen optio kuin line. Tämä siis ei ole line-käsky, vaan tämä on polylainkäskyn optio line. Niin kaarenpiirto loppuu ja tehdään taas suoraan. Ja Arch taas tulee kaarta. Eli voidaan hetikin tehdä kaaria tässä jo piirtotilanteessa. Ja tässä sitten on mahdollisuus vaikuttaa tuohon alkupisteen tangenttisuuntaan. Se kaaren alkupisteen tangenttisuunta määräytyy viimeisimmän kulman mukaan. Eli viimeisimmän segmentin loppupisteen tangenttisuunta siirtyy seuraavan piirrettävän segmentin alkupisteen tangenttisuunnaksi. Eli sinne ei tule semmoisia teräviä kulmia. Mutta jos on halutaan sitten muuttaa tuo alkupisteen tangenttisuunta, niin täällä on tämmöinen kuin direction. Klikkaan siitä. Nyt mä voin näyttää tangenttisuunnaksi vaikka tonne päin, niin sain sinne tuommoisen terävän kulmankin sitten tehtyä. Eli direction kaarta piirrettäessä niin määrittelee kaaren alkupisteelle tangenttisuunnan. Ja mennään takaisin line suoraan piirtämiseen. Polylineissa on myös tällainen mahdollisuus, että viivan paksuutta pystytään säätämään. Yleensä kaikille objekteille määräytyy joku viivan paksuus. Puhutaan myöhemmin semmoista leijereistä, ja siinä yhteydessä kaikillekin objekteille joku tulostusviivapaksuus määräytyy. Mutta joskus tarvitaan poikkeuksellisen paksuja viivoja tai vaihtuvaa viivapaksuutta, niin polylineissa on silloin tämmöinen hyvä ominaisuus kuin width. Klikkaan sen tuosta päälle. Ensiksi siellä ohjelma kysyy starting width. Pistän siihen vaikka, että 20, enter. Sitten siellä kysytään ending width, niin laitan siihen vaikka 50, enter. Niin nyt tämä seuraava viivanpätkä, sen alkupäässä viivapaksuus on 20 ja loppupäässä 50, ja sitten vielä loppupiste on vaikka tossa. Zooma taas lähemmäs, niin näkee. Ja se 50 viivapaksuus jäi päälle.
Ja ihan hyvin voi vielä vaikka arc tehdä kaaria. Ja width vaihtaa viivapaksuutta. Starting with kaaren alkupää viivapaksuus, vaikka toi 50. Nyt se tarjoaa sitä tuossa alarivillä kärkisulkujen sisällä, niin enterillä hyväksyin sen. Sitten ending with, siellä on 50, mutta laitan 0, enter. Niin vaikka näin sitten saadaan tehtyä. Muuten nyt mulla oli tämä dynamic inputti pois päältä, niin sen takia nämä syötteet meni tuonne alariville. Ja lopuksi vaikka ESC katkaistaan tämä, niin nähdään, että jopa tämä on siis yhtä objektia, vaikka tämä on näin monimutkaisen muotoinen. Joo, harvoin nyt ihan näin monimutkaisen muotoisia polylineja tarvitaan, mutta sekin siis on mahdollista. Polyline on yksi tavallisimmista objekteista, mitä kuvissa esiintyy. No, ympyränpiirtoa tuossa tuli jo aikaisemmissa videoissa vastaan, mutta tosiaan siellä sitten on mahdollisuus tehdä ympyrää eri tavoillakin, että normaalisti toi ylin on keskipiste ja säde. Sitten on mahdollisuus käyttää keskipistettä ja halkasiaa. Sitten voidaan ikään kuin piirtää halkasia kahdella pisteellä ja siihen ympärille muodostuu ympyrä. Tai sitten tällä kolmella pisteellä voidaan tehdä. Huomataan muuten, että jos hiiri pysähtyy tuohon napin päälle, niin tuommoinen kuvaohje aukeaa silloinkin aika nopeasti tuohon näkyville. Tai sitten kahdella tangentilla ja säteellä voidaan myös määrätä, miten ympyrä piirtyy, tai kolmella tangentilla. Eli siellä on monta eri tapaa. Kaikki nämä tavat tulee myöskin ihan sillä circle-käskyllä, eli jos kirjoittaa C, enter, niin ne on sitten optioina täällä ne muutkin tavat tehdä. Näköjään se kolme tangenttia muuten ei ole tässä optioissa mukana, että se tästä puuttuu. Mielenkiintoista. No, mutta nämä muut kolme pistettä ja kaksi pistettä on täällä siis optioina myös. Katkaisenpa ESC-näppäimellä. Vastaavasti tämä kaaren piirtely, siellä on monta eri järjestystä, missä asioita voidaan tehdä. Tai sitten vaan käynnistetään se käsky ja optioiden avulla sitten määritellään, että missä järjestyksessä näitä asioita sinne syötetään. Toi peruskaari, niin siinä annetaan kolme pistettä. Eli jos noihin optioihin ei kosketa, niin alkupiste, kauttakulkupiste ja loppupiste, niin tämä on se perustapaus, miten kaari toimii. Ja myös jos kirjoitetaan toi käsky, niin se menee näin. Mutta painetaan enteriä, niin tämä käsky toistuu. Hetikin voidaan tuosta vaihtaa, että aloitetaankin keskipisteestä ja sitten näytetään, että tuossa on kaaren keskipiste. Sitten vasta alkupiste. Ja sitten täällä on näitä angle, chord length. Voidaan antaa kulma tai kehän pituus. Niin vaikka sillä tavalla sitten. Tai sitten ihan tämä loppupisteen paikka hiirellä. Eli tuossa käskyssä on kyllä ne samat mahdollisuudet olemassa kirjoitettuna, mitä täältä sitten löytyy. Tosiaan, jos näitä termejä vähän katsotaan, niin start tarkoittaa lähtöpiste, että center on se, että missä on harpin kärki tavallaan, end loppupiste, angle kulma, length, kaaren jänteen pituus, direction alkupisteen suuntakulma, radius, säde, muita täällä ei ollutkaan. No, alimmainen continue tarkoittaa, että jatketaan kaarta vähän niin kuin samaan tyyliin kuin polylinea piirtäessä tehtiin kaaria. Semmoisia sieltä sitten löytyy. Sitten on tuollainen suorakaiteen piirtoa varten tämmöinen rectang-käsky. Ja rectang-käskyssä ideana on, että
klikataan vastakkaiset kulmat, niin sinne väliin piirtyy sitten suorakaide, joka on itse asiassa tyypiltään polyline eli murtoviiva. Tämä tarkoittaa sitä, että kun se ei ole suorakaidetyyppinen, semmoista tyyppiä tässä ei ole, niin muokkauksen jälkeen tämä saattaa menettää tämän suorakaideominaisuutensa ja käyttäytyä kuten mitä tahansa murtoviivaa, mikä tahansa murtoviiva käyttäytyy. Näin. Se ei siis säilytä sitä muotoansa sen kummemmin, mutta alun perin se oli suorakaide. Ja koska suorakaiteita paljon tarvitaan, niin tämä nopeuttaa niiden piirtoa, vaikka lopputulos onkin polylaini. Tässä sitten aika usein on iloa siitä, että on toi dynamic inputti päällä, niin silloin kun laitetaan suorakaiteen alkupiste, niin voidaan sitten laittaa siihen mitat, vaikka 50,80 enter, niin huomataan, että kun dynamic inputti oli päällä, niin toi at-merkki tuli tuonne eteen, eli tästä pisteestä tonne pisteeseen, niin x kasvoi 50 ja y kasvoi 80, saatiin 50 kertaa 80 kokoinen suorakaide piirrettyä. Tästä sitten aukeaa myös tämän nuolen kautta polygon. Vastaavasti tällä piirretään murtoviiva, mutta sen muoto on sitten säännöllisen monikulmion muotoinen. Ja laitetaan tämä päälle ja painetaan F1, niin jaha, nyt se menikin dynamic inputin helppiin, mutta koitetaan uudestaan, eli polygon F1. Jostain syystä nyt se vasta aukasi tämän oikein sivun täältä helpistä, eli monikulmio saadaan piirrettyä tuon keskipisteen ympärille, ja siihen sitten annetaan kokonaislukuna, että kuinka monta kulmaa tai kuinka monta sivua siinä monikulmiossa halutaan olevan. Ja sitten vähän niin kuin ympyrää piirrettäisiin, niin annetaan ikään kuin säde tälle monikulmiolle. Mutta nyt koska kyseessä ei ole ympyrä, niin se ohjelma haluaa tietää, että tehdäänkö se sen säteen ulkopuolelle se monikulmio vai sisäpuolelle. Tässä on sisäpuolelle ja tässä ulkopuolelle piirrettynä ikään kuin sen ympyrän mukaisesti. Ja se kysyy semmoista, että inscribed, niin se vastaa tätä, eli I-vaihtoehto. Sitten se toinen oli circumscribed, C, se vastaa tätä vaihtoehtoa. Niin se kysyy kummalla tavalla se säde ikään kuin määritellään. Ja tosiaan siitä sitten syntyy tuommoinen monikulmio. Siellä on myöskin sellainen optio kuin edge, jolloin voidaan piirtää yksittäinen tämmöinen reunan viiva, ja se sen perusteella tekee sen monikulmion siihen sitten loput siitä monikulmiosta. Eli edge-optiolla saadaan tuo reuna ikään kuin piirrettyä. Ja lopputulos on sitten monikulmio, eli sitäkin voidaan muokata. Nyt mä laitan enter number of sides, se on mulla päällä se polygon siellä. Enter number of sides, niin vaikka 6, enter. Sitten keskipiste, niin vaikka tossa. Nyt se kysyy sitä, että sisä- vai ulkosäde, vaikka toi sisäsäde. Jolloin sitten tuohon monikulmion kärkeen mitataan toi säde. Ja joko hiirellä tai vaikka sitten näppäimistöltä 60, niin nyt tuosta keskeltä tuohon kärkeen on 60 koordinaattia matkaa. Ja jos tämän katsotaan, niin tämä on polyline, ja muokkauksen jälkeen se hyvin nopeasti ei sitten enää olekaan säännöllinen monikulmia. Hesk. Sitten on ellipsityökalu. Tällä voi tehdä ellipsejä. Ja annetaan sinne keskipiste ja ensin yksi säde. Sitten kohti suorassa siihen voidaan antaa
toinen säde ja näin me saatiin tämmöinen ellipsiobjekti aikaiseksi. Tämä ei ole polylaini, vaan tämä on ihan oma ellipsiobjektiinsa, eli tässä ei ole niin kuin mitään ympyrän kaaria, vaan tämä on ihan aidosti ellipsin muotoinen muoto. Tässä on omanlaisensa muokkauskahvat keskipisteelle yksi ja sitten näille molemmille säteille on omat muokkauskahvansa. Ja ellipsikin voidaan sitten piirtää myös tuon koko akselin perusteella. Tämä on vähän eri kuin tämä. Tässä lähdettiin keskeltä ja tuossa annetaankin ensin tuo niin kuin pitkä akseli. Noin numerot kuvastaa, missä järjestyksessä klikataan. Sitten on tämmöinen ellipsikaaritoiminto, mikä on aika hankala. Ja ainakin itse koen, että tämä on vähän monimutkainen, niin mä monesti piirrän kokonaisen ellipsin ja sitten muokkaustyökaluilla katkaisen siitä sen kaaren jälkikäteen, niin silloinkin voidaan tehdä. Ja vielä täältä drawsta löytyy tämmöinen laajennus ja siellä on tällainen spliniobjekti. Splini tarkoittaa tämmöistä niin kuin splinikäyrä tarkoittaa tämmöistä käyrää, mikä ei koostu ympyrän kaarista, vaan pikemmin tämmöistä parapelimaisista muodoista. Ja annetaan kauttakulkupisteitä, niin sinne väliin piirtyy tämmöinen splini. Kunnes sitten voidaan painaa lopuksi enteriä, niin se jäi siihen. Ja tässä on sitten mahdollisuus näillä kahvoilla muokata tätä jälkikäteen. Tässä on tämmöinen ihmeellinen kolmiokahva, niin täältä saa tämmöisen control vertices, niin silloin annetaankin, nämä kahvat muuttukin tällä tavalla, että ikään kuin olisi tämmöinen monikulmio ja sitten näiden keskipisteiden kautta sitten nämä käy tämä splini ikään kuin koukkasemassa. Noin. Monesti kartoissa kuitenkin käytetään polyline-objekteja, esimerkiksi korkeuskäyriä kuvaamassa. Tämä splini-objekti taitaa olla niin kuin ohjelman kannalta vähän raskaampi, että jos näitä on valtava määrä jossain kuvassa, niin kone vähän alkaa sitten tukehtua. No sitten löytyy esimerkiksi tämmöinen construction line, joka on kuten viiva, mutta äärettömän pitkä. Eli molemmat päät jatkuu äärettömiin. Sitten on tämmöinen ray. Se on toisesta päästä äärellinen ja toisesta päästä äärettömän pitkä viiva. Sitten löytyy ihan pisteiden piirtämiseen työkalu Multiply Points. Laitetaanpa siitä, niin sitten päästään klikkailemaan, niin tulee pisteitä. Ne härintuskin erottuu nyt tuossa kuvassa. Siksipä painan Esc ja käyn täältä Utilities laittaa tämmöisen kuin Point Style. Jotta se näkyisi kunnolla, niin mä laitan tuommoisen ja OK, niin nyt ne pisteet rupes paremmin näkymään. Eli on tämmöisiä pisteobjekteja, millä voi merkata jotain tärkeitä koordinaatteja sitten. Ja näihin on helppo myös objektisnapilla tarttua, kun tällainen node laitetaan päälle, niin silloin noihin tartutaan. Ja oikeastaan nämä muut nyt ei ollut kovin keskeisiä, mitä täältä sitten löytyy, niin näillä piirtotyökaluilla pääsee jo hyvinkin pitkälle.